Tervetuloa Bitcoin-keskuksen kanavalle. Tänään on taas julkaistu Bitcoin-keskuksen nettisivuilla markkina- ja uutiskatsaus. Ja nyt käydään täällä YouTuben puolella tuttuun tapaan läpi, mitä kuuluu Bitcoinin, altcoinien defi defimarkkinaan. Ja sitten pari kiinnostavaa uutista sieltä uutiskatsauksesta. Ne artikkelit on tosiaan linkattuna ylimmäksi tuohon descriptioniin, jos haluat käydä lukemassa aiheesta lisää. Sitten heti tähän alkuun disclaimeri. Bitcoin-keskuksen nettisivuilla tai täällä YouTubessa ei jaeta sijoitusvinkkejä. Mä en oo kenenkään sijoitusneuvoja. Eli jos lähdet tekemään sijoituksia, niin muistakaa tehdä ne päätökset aina itse. Mutta sitten voidaankin heti suunnata tuonne Bitcoinin markkinaan. Ja viime viikosta me ollaan tultu Bitcoinin kanssa aika paljon alaspäin. Nimittäin viime viikon katsauksessa toi hinta oli noin 66 000 dollaria. Ja nyt tässä kuvaushetkellä Bitcoin on tuolla 57 000 dollari hinnassa. Ja kaksi viikkoa sitten tuo lukema oli jopa 68 000 dollaria, joten ei ihmekään, että markkinoilla on tällä hetkellä vähän hermostunut tunnelma. Viime viikko oli tosiaan todella synkkä Bitcoinin markkinassa. Tiistaina Bitcoinin kurssi putosi yli 8 000 dollaria. Ja pohjat nähtiin lopulta perjantaina noin 55 000 dollari hinnassa. Eli siis tuo pudotus oli yli 10 000 dollaria. Ja nyt viikonloppuna sitten taas jo hetken näytti lupaavalta, kivuttiin taas yli 60 000 dollari hintaan. Mutta tosiaan nyt ollaan tiputtu jo 57 000 dollaria. Tässä välissä voisi mainita, että tosiaan tämän kuvaamisen aikana niin Bitcoin pomppasi yhden 15 minuutin kynttilän aikana melkein 2000 dollaria. Ja me kivuttiin yli 58 000 dollariin. Missä me ollaan nyt tässä vielä editointihetkellä. Ja nyt seuraalaankin, että lähtisikö tästä nyt siitä uusi nousu kohti tuota 60 000. Mutta tämmöinen välinootti tähän, jatketaan videota. Kovasti viime viikolla analyytikot odotti, että haluttaisiin se close house sinne 60 000 dollarin yläpuolelle ja myös ton 50 päivän keskiarvon yläpuolelle. Mutta nyt toi taso on kovana resistanssi, me pompattiin tosiaan siitä takas alaspäin. Ja tämä aiemman tukitason muuttuminen resistanssitasoksi ei tietenkään ole hyvä juttu, vaikka ei tässä tällä hetkellä syytä kyllä paniikkiinkaan ole. Me nähtiin syyskuussa, kun Bitcoin putosi tuolta 53 000 dollarista aina 40 000 dollaria asti, ja menti jopa reilusti ton 200 päivän keskiarvon alapuolelle, mutta tästä huolimatta hetkeen myöhemmin härkämarkkina jatkoi etenemistään. Eli siis nyt se korjausliike ei ole prosenteissa mitään sellaista, mitä me ei aiemmin nähty. Tänä vuonna ollaan monesti korjattu tosi paljonkin alaspäin ja sitten kuitenkin lopulta aina jatkettu nousemista Bitcoinin kanssa. Ja tähän laskulle ei ole mitään yhtä selittävää tekijää. Yleensä näitä romahduksia nähdään silloin, kun vivutus, eli siis se velkas ja markkina lisääntyy, ja sentimentti muuttuu liian myönteiseksi. Ja tää oli se tilanne, mikä tässäkin oli tapahtumassa. Nyt vaan odotetaan, että löytyykö markkinoilta sit lisää ostajia. Ja viime viikolla julkaistiin myös video, missä keskusteltiin siitä, että mitä Bitcoin-keskus odottaa, että markkinoilla tapahtuu loppuvuoden aikana. Tämä on saanut hyvin näyttökertoja, ja jos et ole vielä käynyt katsomassa, niin me ei ehdottomasti katsoa tämä video. Ja vaikka tosiaan tällä hetkellä Fiilismarkkinalla on vähän negatiivinen ja hermoileva, niin lohkoketjun datasta tulevat fundamentit näyttää vieläkin siltä, että bull tulee jatkumaan. Ja Bitcoin keskus ei usko vielä siihen, että härkämarkkina olisi jo ohi. Ja Bitcoinin dominanssissa me ei ole nähty taaskaan mitään suurta muutosta. Viime viikolla oltiin vähän yli 43 prosentissa ja tällä viikolla se on nyt vähän alle 43 prosenttia. Aika samoissa lukemissa ollaan. Ehkä hieman yllättävää on se, että altcoinit on pysynyt yllättävän vahvoina näistä bitcoinin rajoista liikkeistä huolimatta. Yleensä ne nopeat bitcoinin liikkeet on ollut just todella paljon isompia sitten siellä altcoin-markkinan puolella. Mutta tosiaan niin kuin tiesittekin, niin silloin kun bitcoinin markkinaosuus ei liiku, niin se näkyy myös sitten alteissa sillä tavalla, että sielläkään mitään isoja liikkeitä mihinkään suuntaan ei tapahdu. Jos kurkataan tota top 15 listaa, niin sieltä oikeastaan nousee esiin vaan kaksi projektia. Nämä on Avalanche ja Crypto.com. Avalanche on esimerkiksi noussut ensimmäistä kertaa top 10 kryptoprojekteihin, se on noussut Dogecoin ja Shiba Inun ohi. Avalanche on yksi näistä älysopimusplatformeista, mikä on noussut Solanan ja Terran kanssa ylöspäin, ja Avalanchea vauhdittakin sen jatkuvasti kasvava ekosysteemi. Ja toisena nousijana on tosiaan toi Cryptocomin CRO-token, josta me käydään lisää tuolla uutiskatsauksen puolella, että mitä kaikkia syitä sen nousuun sitten taas löytyy. Sitten myös siellä 23 oleva Elrond on noussut peräti 69 prosenttia Bitcoinin verrattuna viimeisen viikon aikana, ja kyseessä on taas yksi alusta ja Elrondia boostaa viime viikolla julkaistu Major Dex. Sitten voitaisiin defi defisektoria, ja defisektori me ollaan totuttu siihen, että me ollaan nähty syksyn ja alkutalven aikana erittäin rivakkaa nousua. Nyt kuitenkin on muutaman viikon ollut tämmöistä sivuttaisliikettä, ja nyt lukemaan on taas laskenut viime viikosta. Tän hetken TV lukemaan noin 258 miljardia, ja viikko sitten me oltiin noin 17 miljardia ylempänä. Eli ollaan tultu siis aika reippaasti alaspäin, vaikka ei tämä mikään drama romahdus Devi protokollissa kevään jälkeen toi lista ei ole kauheasti muuttunut. Siellä on nähty kärjessä Curve, Maker ja Aave. Ne on vaan siellä välillä vaihdellut paikkoja, että kumpi on ykkösenä. Ja muutosta tähän ei saada tälläkään viikolla. Samat nimet on kärjessä. Ja koko toi TV-lukemien lasku näkyy aika tasaisesti kaikissa näissä protokollissa. Ja sitten kun kurkotaan noita lohkoketjuja, niin siellä esiin nousee taas Avalanche, joka on viimeisen viikon aikana tullut melkein 18 prosenttia ylöspäin, kun samaan aikaan muut lohkoketjut on menettänyt tuota tv Tukemaansa. Ja Avalanche on myös tuon nousun ansiosta nyt ohittanut Terran ja noussut neljänneksi tällä listalla. Tällä hetkellä keskustelu käy myös kuumana Ethereumin transaktion maksuista. Gas fees, noin bensakulut tuntuu jatkuvasti vaan nousevan. Ja esimerkiksi tällä hetkellä Uniswapista ei saa tradeia aikaan enää alle 100 dollarin kuluilla. Ethereumin asema on tästä huolimatta vakaa. Ja täytyykin muistaa, että se, että nämä bensakulut kasvaa, niin se meinaa sitä, että kysyntä on kasvanut. Mutta sitten siirrytään uutiskatsauksen pariin. Tosiaan nettisivuilla on julkaistu kaikki nämä näytöllä näkyvät uutiset. Me ei ehditä näistä käymään kuin pari vaan täällä videolla läpi. Joten jos kiinnostaa lukia, Näistä, niin tosiaan artikkelit löytyy tuosta alhaalta descriptionista. Mutta mä haluaisin nostaa ensimmäisenä uutisen El Salvadorista. El Salvadorissa tosiaan bitcoin on virallinen valuutta ja siinä maassa siellä on jo enemmän bitcoin lompakoita ihmisillä kuin perinteisiä pankkitilejä. Eli siis bitcoin-adoptio El Salvadorissa on edennyt tosi vauhdikkaasti. Nyt viimeisimpänä uutisena, näy Bukele, eli siis El Salvadorin presidentti, on tuonut julkisen, että he aikoo rakentaa ensimmäisen bitcoin-kaupungin. Ja tämän kaupungin nimi on tietenkin Bitcoin City. Bitcoin-kaupungin on tarkoitus olla ympyrän mallinen. Ja tämä rakennetaan maan eteläosiin rannikkoseudulle. Sen välittömässä läheisyydessä on tulivuori, josta saatava lämpöenergia muutetaan sähköksi ja valjastetaan myös bitcoin-louhintaan. Ja tämä kaupunki on todellinen paratiisi bitcoin-sijoittajille, sillä verotus on nolla kaikenlaisista tuloista, muun muassa kiinteistöjen omistamisesta, ja verotulot saadaankin täysin alvin avulla. Ja tässä ei ole vielä edes kaikki. Nimittäin El Salvador aikoo rahoittaa tämän Bitcoin-kaupungin rakentamisen maailman ensimmäisellä Bitcoin-joukko-velkakirjalla. Sen suuruus on tarkoitus olla miljardi dollaria, ja puolet siitä käytetään infrarakentamiseen, ja puolet käytetään siihen, että he ostaa lisää Bitcoinia. Ja tämä velkakirja kantaa nimeä Volcano Bond, joka on myös tokenisoitu. Se tulee maksamaan siihen sijoittaville 6,5 prosenttia vuosikorkoa, ja mukaan voi lähteä jo 100 dollarin sijoituksella. Tässä lainan toteutuksessa on mukana muun muassa Blockstream. Tokenisoitu velkakirja sijaitsee sen pyörittämässä Liquid-lohketjussa, ja myös Bitfinex-pörssi mukana toteuttamassa tätä. Ja tällä tavalla El Salvador kirjoitti taas uusia rivejä Bitcoinin historiassa. Täytyy mainita tässä kohtaa, että tunnettu Bitcoin-maksimalisti Max Keiser, hän visioi tulivuori bondeista jo kesäkuussa ja inspiroikin just tätä presidentti Bugelea toteuttamaan tämän idean. El Salvadorin esimerkkiä tullaan seuraamaan aikanaan myös monissa suurissa maissa. Ja sitten toisena uutisena mä haluaisin nostaa tosiaan Kryptokomin ja sen CR tokenin kovan kuukauden. Cryptokomin CR token oli toinen niistä altcoineista tuota top 15 listalla, mikä oli noussut reippaasti Bitcoinin verrattuna. Ja Crypto.com on saanut kovaa nousua tälle CRO-tokenille muun muassa tällä 100 miljoonan dollarin mainoskampanjalla, mistä uutisoitiin Bitcoin-keskuksella pari viikkoa sitten. Tämä mainoskampanja on näkynyt muun muassa Suomen TV-kanavilla, ja ainakin itse kun selailen sosiaalista mediaa, niin siellä tulee joka toinen mainos Crypto.comilta. Tämän lisää Crypto.com on tosi vahvasti mukana urheilussa, muun muassa F1, UFC, ja nyt viimeisimpänä just tähän urheilusektoriin liittymänä sponsorointiuutisena on se, että Crypto.com oli ostanut nimioikeudet Los Angelesin legendaarisen Stable Centeriin. Ja tässä on siis kyseessä Los Angelesin erittäin kuuluisasta areenasta, jossa pelaa muun muassa NBA-joukkueet LA Lakers ja LA Clippers. Ja tää on ihan valtava diili. Nimittäin Crypto.com osti 80 vuodeksi nimioikeudet tähän areenaan ja jatkossa tämän areenan nimi on Crypto.com Arena. Ja tää kauppa maksoi Crypto.comille 700 miljoonaa dollaria. Ja tää on tiettävästi isoin tällainen nimioikeuksien ostos Jenkeissä ikinä. Tosiaan näiden asioiden lisäksi vielä kryptokomin CRO-tokenia on siivittänyt eteenpäin Kronos mainnet lanseeraus Kryptokom on astunut samalle polulle kuin Binance ja on tehnyt suorat kilpailijat Binancein Binance Chain ja Binance Smart Chain lohkoketjuille, jotka kantaa nimiä Crypto.org sekä Kronos. Ja tämä Kronos on tosiaan suora kilpailija tämän BSC eli Binance Smart Chainin kanssa ja samalla myös muiden älysopimusalustojen. Sen ytimessä oleva Ether Mint mahdollistaa Ethereum-sovellusten kopioimisen helposti tänne Kronos lohkoketjulle. Ja CRO-token on Kronos ja Crypto.org lohkoketjujen natiivi mikä tuo sille merkittävästi lisää käyttökohteita. Ja viimeisen 30 päivän aikana CRO-token onkin noussut yli 270 prosenttia ja on noussut tuolla kryptolistalla tosiaan tuonne top 15 kryptovaluuttojen joukkoon. Mutta sellainen markkina- ja uutiskatsaus tällä kertaa. Jos tosiaan kiinnostaa lukea näistä aiheista lisää, niin artikkelit on linkattuna ylimmäksi tuohon descriptioniin. Pistä tykkäysnapi pohjaan tuosta alta, jos tykkäsit, ja paina kanavatilaukseen, tilaukseen, niin et missaa tulevia videoita.